Nyt se on sitten ainakin menoa, jos ei saatana, jos menee ympäri. Oikeesti. Lähti toi saatana matka tuolla. Päkkättää keulia aina. Ja silloin taas katehalle. Vitsi nyt köllähtää, että oli videolla. Monokorppu köllöö ihan just oikeesti. Zoomaa nyt korppua, tää kuvat pelkkää korppua. Se täällä körvä. Tuli vitsin väärä henkilö. Tuolla. Näyttää punaiselta tossa. Tää pitää olla käyttänyt tai yhdellä kädellä. Se on yhdellä kädellä vähän paha saada vakaaksi. Joo, mutta siis opettelee. Pistäpä tosta kontrastia, missä se on. Tossa. Ei uskaa, kun ei takajarru pelaa. Ihan kätevää sillä lailla. No, laittaa kakkoselle niin pelottaa ihan helvetti. Se tykästää. Niin, kun se nostaa se. No niin. Itse kunnon. Riikso pois eestä. Pois eestä. Me halutaan saada pikalle korppuköytyä. Nostaa sen Tää jaksat oikeesti. Kun ei käydä sinne. Täytyy harjoitella kyllä vaihtoehtoon vaihtoon. Siis mua pelottaa kun ei takajarru pelaa. Niin. Eikö sullakaan? Eiku, niin joo. Kuva. Pieni. Älä. Mari pois päältä. Mulla menee tulee huomenna noin. Noniin. Kato mitä osia siinä on. Noniin, joo, noniin, moi. Hyvää matskua.